vittu. Sano mun sanoneen. Okei! Mitä vittu tässä käy? Tää on ihan vitun vaikeeta. Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Tää on varmaan vammaisin haaste, mitä mä oon ikin tehnyt. Joten tässä videossa te näette, mulla on tämmönen pitun silmälappu mun silmässä. Joten me pedetään tänään tota haaste, missä mä pelaan vaan yhdellä silmällä. Joten tästä tulee mielenkiintoinen video, mä en oikeesti vittuukaan, mutta lähdetään testaamaan, mitä tästä tulee. Jos teet uusi kanavalla, pistä kaikki kanava tilaukseen ja pistäkää tykkäystä. Otetaan liiketavoitteeksi vaikka 600 liikettä tähän videoon, niin mä alan heti tekemään uutta videoa teille. Mutta siis tää on oikein, mulla on pakko ottaa varmaan vammaisin haaste, mitä mä oon ikin tehnyt. Peli mä aloitetaan nikotiinilla. Laitetaan tonne yläpersä. Ja sit lähdetään testaa. Okei, jos mä oikeesti ounaan ilman silmää rehellisesti, yhdellä silmällä, niin... Okei, tää on ihan vitun haastavaa pelaa. Mitä? Tää sensi tuntuu vitusti pienemmältä. Mitä vittua? Okei, tässä välissä mä haluan sanoa teille kaikille, että mulla alkaa näköjään olla videoaiheet tai niinku ideat lopussa, joten kommentoikaa kaikki tuohon alas, mitä haasteet mä voisin suorittaa Fortniteissa, niin mä lupaan toteuttaa teidän ehdottamia haasteita. Okei, lähdetään läntämään tonne noin, toi on luottokylä, koska mä oon aina tuolta niinku, mä oon aina ounannut tuolla paikassa. Ja mulla on yksi silmä käytössä, niin mitä vittua tässä tulee? Mä lähdetään testaa. Tää on ihan, mitä, voiko tälle edes voittaa? Mä en tiedä, hetkone, mä voin pelaa tälleen. Mä voin pelaa vähän tälleen sivuun tällä, että mulla on niinku, juu. Okei, lähetään työstä. Okei, vittu tää on vammasta oikeesti. Mitä vittua? Mä oon ajatellut, että tää on oikeesti niinku ihan helppo haaste, kun mä mietin, että vittu vois tehdä tämmönen haaste. Mä ajattelin, että tää on joku ihan vitu helppo, mutta tää on oikeesti vitu vaikea. Testakaapa ite vaikka ihan mielenkiintoista. Mä en oo mistään vihua. What? Miten mä osun näin hyvin yhdellä silmällä? Siis mä oikeesti ounaan. Tää on kyllä oikeesti Okei, katso siinä. Mä oikeesti ounaan yhdessä. Siis oikeesti, voitteko please mun kunniaksi testaa pelaa yhdellä silmällä? Tää on oikeesti vitun haastava nähdä, rehellisesti. Katsotaan mekaniikat. Meksut ei kyllä lähde mitenkään. Mut ei se haittaa. En mä mekaniikolle tee mitään. Mä vaan ounaan kaikki. Oikeesti. Mä otan oikeesti osaa, jos joku on toisesta silmästä sokee. Tos ihan hirveet eläälekin silleen, että sulla ei toinen silmä toimi. Tää on ihan vitun älytön. Ei niinku oikeesti näe kunnolla. Rehellisesti. Mä haluan oikeesti, että te testaatte vetää ilman toista silmää haaste. Jos te teitte sen, tän haasteen itsekin testaa, niin kommentoikaa tuon alas, miten teillä meni. Ihan vitun haastavaa. Okei, vähän tää on Okei, vittu tää on vaikeeta osua noin kauas. Rehellisesti on ihan vitun vaikeeta. Toivottavasti on jonne ei lähde karkuun, tai ettei saa mitään autoa tosta. Siis tää on oikeesti varmaan vaikein haaste, mitä mä oon koskaan tehnyt rehellisesti. Mennään, kato. Mä osun pelkkää päätä. No, kun se oli paikallaan, mut silti. Onko? Vähän Tää on ihan mahdotonta osuu. Sano mun sanoneen. Okei! Okay. Mitä vittu tässä käy? Tää on ihan vitun vaikeeta. Mitä mä näen? Onks tässä tähtäin? Ei oo tähtäin. Mä en edes haluu tuolla, kun tossa tähtäin. Mä en näe muutenkaan mitään, niin pakko olla tähtäin kiinni kyllä rehellisesti. Oikeesti helpottaa näiden videoiden tekemistä, että teillä on vähän semmoista, tiedättekö te... Tää annat tulla vähän semmoista, tiedättekö te... Että... Vittu, tää on ihan vitun vaikeet pelaa. Tää annatte vähän semmoista ehdotuksia, mitä te haluaisit niinku nähdä. Ei vittu. Tää on ihan vaikeeta osua. Pau pau. Oh my days. Tää on ihan hemmetin vaikeet. Mä en ois koskaan uskonut, että tää on haastava haaste. Että toski oli vihu. Naps! Päin vittuu siitä. Oh my god, tää on haaste ihan vitun crazy rehellisesti. Tää on oikein, mulla on 6 tappoja. Mä en edes huomioi mun tappoja tai mitään, koska mä en näe toisella silmällä sieltä nopee tosta. Ja mä katon käytännössä koko ajan niinku silleen vasent puolelta vähän niinku. Missä olisi vihuja? Tää on elämäni oikeesti silleen, tää on oikeesti low-key aika siisti haaste.
testaa, miten pärjää yhdellä silmällä. Aika mielenkiintoista. Tuolla vihu. Eikö, onks toi lintu? Voi vittu. Joo, kyllä on vähän heikko katse tota yhdellä. Tuolla, toi on vihu. Ei siis ihan mahdoton. Okei, osuin, what? Aika kova suoritus. No, jos mä osun tän päähän, niin mä oon oikeesti maailman paras vaan Fortnite. Deoma on maailman paras. Tos ois tissu. Pitäisikö mä ottaa Deagle? Kato, mikä tää pumppu on? Ei, kyllä mä otan mieleen tuo uue. Tuo uusi on kyllä aika hyvä. Okei, testataan. Ui, saakeli, siellä on pihu. Naps! Hei, tuu nyt vittuu sieltä. Okei, no scope. Dehoma! Oh my god! Ja tässä välillä mä haluan vielä muistaa kaikki, että jos teet uusi kanava, pistäkää kanava tilaukseen, pistäkää tykkäys. Meillä oli haaste tälle videolle saada se... Meillä oli haaste saada tää video 600 tykkäystä ja näin poispäin. Käykää laittaa kaikki koodi arskaa. Kahdella alalla loppuu item toppi. Me itse arvostaa helvetin paljon, jos käytte laittaa. Mitä jätkä meni? Voi, elämässä lähtee karkuun. Oh my god. Oh my fucking god. Mä en halua häviä tätä. Tätä mä en oo häviämässä rehellisesti. Mä en oo häviämässä tätä ottelua. Mä en legitisti nyt voi kyllä kuolla. Oh, mitä tää tekee toi sälli? Mitä toi tekee ihan oikeesti rehellisesti? Toi on vittu botti! Hau, teoma! Oh my god. Pau, pau! Ei, älä lähe karkuun, Breeze. Älä viitti! Mennään! Pau! Okei, hyjättävä Ouna! Oh my days! Mistä se ampu? Mistä hemmetistä ampu? Noi jumakauta, älä lähe karkuun! Tolla on muuten medaljan, toi saattaa olla Ounaaja. Oh my god! Pau! Kaveri oli pienet setit. Okei, otetaan kyllä tästä vähän eri loadouttia. Mä ammutan. Shit on. Vaikee. Täällä on joku. Sit mennään, boys. Dehoma! Täällä on varmasti joku toinenkin. Se tähtäili jonnekin muualle. Missä tää jonne menee? Se on tos noin. Oh my god, vittu. Mä en jaksa tämmöstä pelleilyä. Miten se oli mun boksissa? Mä en jakso. Älä viitti. Se tanssii mulle. En mä jakso. Mä viitti tää aastetta. Okei, päästiin nyt edes uudelle ränkille. Naps! Ei haittaa! Mä voisin sanoa, että tää oli oikeesti ihan hemmetin vaikea haaste. Mä oon tyytyväinen rehellisesti tähän tulokseen. Me ei voitettu, meillä oli 15 tapon 9 placementti. Aika kova. Mut joo, ei se enempää, ei suoritettu haastetta. Kommentoikaa, jos mun pitää vielä kerran koittaa joskin toisessa videossa tää sama haaste, että voitaks mä silmät kiinni. Tai silmät kiinni, toinen silmä kiinni. Mut ei siinä, nähdään seuraavassa videossa. Se on mun päästä, morjes.